Kasvihuoneesta Kouvolaan ollaan matkalla ja mennään katsomaan. Itse näin YouTubettajana pidän todella suuressa arvossa YouTuben vanhan koulun The Man, Pasi Viheraho. Pasi kutsui meidät itse kahville, siis kun meillä on saanut ehdottaa ne tyyppejä, kenet tavata. Pasi ehdotti itse itseään, mikä on mun mielestä niinku, se on kova. Siis se vaan niinku kertoo tasan tarkkaan. Se on niinku äijä. Ja siis joo, ja silloin kun Pasi Viheraho kutsuu kahville, niin silloin mennään. Joo, ei. Ei todellakaan vaan se, että miten me suunnitellaan meidän reitti niin, että se varmasti vie Nastolaan. Mitä suunnittelimme? Mua vähän jännittää, koska se on niinku oikeesti tosi iso jäpä, niinku kun puhutaan Suomi-tubesta. Joo. Niin niitä niinku, niitä jotka ovat valaneet sen betonin sinne, mihin niinku ollaan sitten rakennettu. Mihin tämän nuorempi sukupolvi niin yrittää nousta. Mua itseasiassa jännittää ehkä vähän siksi, että mä en oikein tiedä, mistä mä keskustelen Pasin kanssa, koska niinku, jos ajatellaan hänet tubeaan, niin sillä on myös oma radiokanava. Okei, radiosta me voidaan ehkä keskustella, kun mäkin oon tehnyt radiota. No niin. Mutta kun hän niin siis tubessa, niin hän juo viinaa ja puhuu tekniikasta. Ja niin kuin tosi innostunut tekniikasta. Nämä on kyllä aiheet, jotka ei kiinnosta mua lähtökohtaisesti. Tai no, niin kuin, tai en alkoholia en niin paljon kuitenkaan käytä, että ainakaan sitä viinaa juo kuin Pasi ehkä. Mä kaivan itselle pientä kuoppaa tässä ja tulee sieltä takaisin sanomalla, että siis tekniikka ei kiinnosta mua niin kauan kuin se toimii. Kyllä mulla on semmonen käsitys Pasista, että siltä päällä riittää juttu, vaikkei meillä olisikaan mitään. Että me oltaisiin hiljaa, että joutais vaan kamera. Me voidaan olla, että siis mennä sisään. Moi! Ja 28 minuuttia! Pasi hoitaa kyllä ihan itse tämän niin homman potin kotiin tästä. Mulla on niin luottoa tähän nyt. Yli huomenna kannattaa sinne rannoille. Siis Pasin, on Pasi, kato nyt. Pasin niin radioasema. Onhan nyt kova. Sadealueita tosin tässä. Nyt ollaan lähellä Pasin kotia, koska hänen oma radiokanavansa kuuluu. Niiden säteiden haitata. Siis klassinen sääsmiin. Saatkaa kuulemma aina aurinko. No, Suomessa kun ollaan, niin saattaa tippua vähän rakeitakin tuosta, mutta okay, moi! Morjes! Samoin voi sanoa. Terve, Eve. Morjes, Aleksi. Mitäs sulla on tollanen hieno laite? Tää on ihan komia. Tää on niinku tommonen kameroiden kohta, missä ajot. Nyt kiertämään hei Suomeen. Joo, jotain sellaista. Lähdettiin Lapista liikenteeseen. Missä? Olitte sitten ihan jossain ylhäällä? Kittilä. Mä kävin Inarissa niin, Inari asti, se oli niinku pohjoisin. No, oliks poroja? Oli. Ja mä pääsin ihan niinku parin metrin päähän tämmösen kaupunkilaislapsen. Mä olin ihan, what? Se oli niinku jotenkin niin siistiä. Mä oon kyllä vähän kade oikeesti, että saatte kiertää täällä tälleen ja sitten tuoda tunnelmia ihmisille, mutta mutta ihan tosi mukava, kun kutsut meidät kahville. Mennään kahville. Joo, me tuotiin kahvit ja pullat. Me tuotiin kaikki. Jumala, Yleko sponssas kahville. Kyllä. Tää on hienoa. Mennään katsomaan. Komea aurinkoinen päivä ja katsokaa loput sitten jostain julkisen palvelun TV2:lta. TV2:lta tsiikatkaa loppu, mitä tapahtuu. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moro. Tää on sitten vähän tällaista, joka näitä. Onko nämä kaikki niinku sun tekniikkaa siis? Joo. Pitäisi joskus siivota. On tää mennyt parempaan suuntaan. Esimerkiksi siinä on mikseripöytää. Vanhaa mikseriä. Se on kyllä ihan käyttökelpoista kamaa vielä. Niin mä niitä laitan kuntoon ja harrastan ja näin. Tervetuloa. Kiitos. Kuuluu vaan äänet, että siis sä siis omistat tän koko niinku kerroksen. Ei, mä oon vuokralla tässä. Joo, tai oot vuokralla tässä koko kerroksessa. Niin. Kaikki. Sulla on niinku kattohuoneisto. No, penthouse. Joo, tää on itse asiassa tää on mun harrastetila. Okei. Okay. Et mun asuntohan on tossa keskikerroksessa, mikä mä nyt rontin sitten kävin viemässä, että okei, niin just. Eli sulla on, niinku, siis sulla on kaksi kerrosta täällä. No itse asiassa tuolla alhaalla on yksi huone vielä vuokralla mulla, että siellä on kolmostudio. Okei. Niin kuin mä sanoin, tää on jonkun mielestä saattanut vähän lähteä lapasesta. Tuntuuko susta itsestä, että tää ei ole lähtenyt lapasesta? No, joskus tulee kyllä mieleen, että ehkä vähemmälläkin pärjäis, mutta okay.
tosta kateellinen, että sulla on niinku sä osaat korjata kaikki tollaset. No, jotain saa kuntoon. Ja jaksat värkätä, koska itsehän on silleen, että no niin, tai niinku mä veikkaan, että suurin osa suomalaisista on nykyään sellaisia, että joku meni rikki, vienpä huoltoon. Ja joo, joku ammatti-ihminen tekee. Joo, ja sitten viherraho korjaa ne roskiksesta pois, että mä oon tässä harrastanut pitkän aikaa. Joka ikinen telkkari, mikä täällä on, niin ne on roskiksesta haettu. Esimerkiksi toi Samsung ihan on sellainen laite, että noihan on kuuluisia siitä, että ei noin mitään kestä. Ne on teknisesti ihan mukavia vehkeitä, ne on hyvin suunniteltuja, mutta huonoja komponentteja käytetty. Okay. Sitten viherraho hipsii aina yöllä sinne jonnekin roskikselle ja hakee sen sieltä ja yrittää saada sen kuntoon. Niin, mutta toihan tosi, niin kun sä oot siis vihreän liikkeen kärjessä, no, kun sä et heitä mitään pois, vaan sä pystyt korjaamaan itse. No kyllä mä aika paljon heitän menemään. Okei, niin siis ihan rikkinä niin on turhaa, mutta pyritään siihen, että mahdollisimman vähän lähtisi menee mitään mihinkään. Joo. Olisiko se kahvi jo valmista? Se näyttäisi, että se olisi. Mistäs me löydettäisiin puhtaita kuppeja? Viherraholta muuten vastoin yleistä luulemusta, niin löytyy kyllä myöskin puhtaita kuppeja. Samanlaisia kuppeja ei muuten. Vastoin yleistä luulemusta. Katsopaa nyt. On. On ne puhtaita. Kyllä, siis aivan hyviä. Siis miten niin vastoin yleistä luuloa? No kun mun hella on tollanen. Nythän se on hyväs kunnos, mutta siis... Mutta siis yleensä täällä ei kuulemma ole puhtaita kuppeja. Mitä YouTube-kommentteja saa lukea? Sulla on YouTubessa jotain 4800 yli video. Kuinka paljon sulla menee niinku päivittäin aikaa? Ei muu mene kauheasti. Jos kuvaaminen on niinku... No se sanotaan, että jos mä teen jonkun NS kunnon videon, mistä niinku halutaan... No esimerkiksi hyvä esimerkki on viime keväältä, niin se Rovaniemen reissu. Niin se oli full HD:nä veivattu ja mitä se oli 3 tuntia jotain saatana. Joo. Kesto. Niin se muuten kestää tälläkin masinalla ihan helvetin pitkää tehdä. Mulla meni siinä tää saatanan masina jynsäs sitä, niin kyllä se vuorokauden sitä nakertaa. Kyllä mä siinä kerkesin kännit vetäsemään ja selviimääkin ja otin melkein rapulankin siinä samassa. Sit oli video valmis. Sitten on valmis. Nyt kun mä oon täällä teidän kahden tubettajan kanssa, niin teidän videoita yhdistää niinku kaksi asiaa. Nyt mua kiinnostaa. No ei ehkä kaikkia videoita, tai ainakin joitain videoita. Mut siis alkoholijuominen, sit puhuminen ja sit kiroilu. Miksi nämä jutut vetoaa tubessa? Te molemmat olette nyt jo tässä kiroilleet ihan hirveesti. Neikä ole. Toi on hyvä kysymys. Siis mun paha tapa on kiroilla. Ja en mä enää kyllä tässä kohtaa koulutusta vittin lähteä sitäkään juttua niin enää hirveemmin muuttelee. Mä oon mä ja mä en voi sille mitään, että mä kiroilen. Oonks mä kiroillut kauheesti? No siis mun korvaa se vaan kuuluu. En mä tiedä, siis en ei varmaan. Huomaa. Niin, just nimenomaan. Että se kuuluu mun korvaan ja mä oon silleen, mutta täällä apua. Mutta niin ei ilmeisesti teille niin se ei tunnu missään. Niin sit... Ei tunnu niin missään. Niin sitten taas toisaalta jotkut muuten kommenteissa sanoo, että voitko vähentää kiroilua. Se on minun kaltaiseni. Minä taas henkilökohtaisesti mietin tätä asiaa niin, että minkä... takia joku katsoo minun videotuotantoa, niin jos se mun puhetyyli on tosi korviin korskattava tai tuntuu pahalta. Kumman video yhteensä osaksi arvioida, niin kun sä oot julkaissut internetin ihmeellisen maailman? Niin sitä mä en tiedä, mutta mulla on täällä palvelimella, niin näitä riittää täällä. No nyt siellä menee 25 000 failia, 30 000. En tiedä, vaikea mennä sanoa kuinka monta. Jos mä laittaisin kontrolaalle ja kaikki valuu YouTubeen, niin olisikohan se edes ensi vuonna siellä perillä. Noit me ei nää tossa ole. Tosin siinä on valokuvia kans paljon, että mä oon myöskin kuvia ottanut aika paljon. Ja nyt se on jäänyt kyllä vähän vähemmälle, että se on siirtynyt tuohon videopuolelle, mutta aika reippaasti on valokuviakin siellä. Siellä on 2006 vuodelta kaikki tuotettu. Mihin on kaikki mahtuu? Tuonne alakerran palvelin, mä voin sinne teille näyttää. Me käytiin itse asiassa Pontikka valmistamassa tuossa joku pari viikkoa sitten. Ja mä kysyin sieltä, että onks Kilju enää juttu? Ja sieltä sanoi, että ei saatana, ei sitä juo kukaan. Oikeesti hei Toimii. Kumpi teistä ajaa? Minä ajan.
Sä voit ihan korkillisen maistaa. En mä usko. Mä väitän, että sä tulet yllättyä. Maista. Musta tulee sokea. Hei. Ensinnäkin nyt täytyy kyllä saatana sanoa semmonen homma, että käymisteitse valmistettu juoma, niin siitä ei näkö voi lähteä. Tislaamalla, väärin tislaamalla valmistettu juoma, mitä muuten pontikka edustaa. Niin jos et sä niitä ensimmäisiä löysteitä sieltä heitä menemään, niin siinä on riski, että sulle... Niin me oltiin pontikkatehtaalla, he tekivät oikein turvallisesti sen, että se on niinku ihan loppuun asti tehty kunnolla. Joo, siis ihan mulla olisi myös pontikkaa tossa, ihan itse tiputettua pontikkaa, haluatko maistaa? Aika paha. No jos sen korkillisen nyt ehkä. Kiljua, mutta ota kilju, kun pontikkaa ei maista. No niin, totta, se kilju, se on niinku uusi juttu. Mut nyt kun se on kylmää... Anna mä haista aikaa. No siinä on pikkainen hiivainen tuoksu. Hyvin pieni. Onko se? Joo. No ei, aika semmoinen simainen. Niin. Simaa tuli mieleen. No ei oo kyllä. No joo. Ehkä vähän jopa kotikalja. Mun tuli kotikalja mieleen tästä. No niin, vedäs. Maistas. Kuinka monta prosenttista on sulle? En mä tiedä, mutta sen mä tiedän, että 2 litraa kun mä juon, niin mä nukun. Hyi, apua. 2 litraa? Tuli huono olo. Ja nyt ihan rehellinen mielipide, saatana. Aleksi ostaa tätä sulta. Siis... Mä kelasin, että olisi semmonen niinku hyi helvetti, hyi kauhea, ei tätä voi niinku ihminen... Siis mä voisin ostaa tätä, niinku oikeesti voisin ostaa. Okei, lähetään heti hieroon hinnoista sopimusta. Huh, wow. Siis on toi kotitekoiseksi jutuksi, mä sanoisin, että toi on hyvä. Se niinku ei... Ei se ei alkontuotteita missä, niinku... en mä koskaan väittänyt, että toi mitään alkontuotteita niinku korvaisi. Ei todellakaan siis. Jos verrataan jonnekin viinaa ja tuoremehua, niin paskaahan toi on. Mut sanotaan, että kiljuks toi on mun mielestä tosi hyvä. Joo, en niinku... En ois... Varsinkin just siellä, kun pontikka tehtävä, ei sitä juo kukaan, se on niin kamala kova olo, voi... Mulla on vähän ennakkoluuloa, mut... Pasi Viherho on lopannut tuolla Pasiradion lähetyksissä. Se on Saunalahden viina pullossa, mutta tässä on ponu. Sä voit haistaa tätä. Onko se kauhean hajusta? Varmaan aika lailla samaa ehkä kuin missä te ootte käynyt. Haistatko sä? Mä maistan. Joo, viinan hajusta. Mä oon tullut sellaiseen lopputulokseen, että kun tää on tää taloudellinen tilanne meikäläisellä tällainen, mikä se on, niin mä oon päättänyt, että mä yritän pysyä nyt vuoden erossa tosta viinakaupasta. Mä en kanna sinne senttiäkään. Niin esimerkiksi tosta mä pystyn ajamaan lähetykseen kuvaa. Ihan silloin, kun tää kuvapuoli on tässä. Tämähän on vanha kuvamikseri jostain 90-luvulta tää näin. Ja. Niin mä pystyn ajamaan esimerkiksi tuolta sisältöä. Jos siinä nyt joku istuu esimerkiksi vaikka lähetyksen aikana ja se haluaa laittaa sieltä jonkun videon pyörimään, niin siinä on hedarit ja me pystytään lähetyksen ulkopuolellekin keskustelemaan. Että... On tää lähtenyt vähän lapasesti. Käydään nyt vielä katsomassa Liikkuva studio tuolla ulkona. Joo. Mä kiersin sille 2012 vuonna, niin mä kiersin 5000 kilometriä. Mutta et paljon telukilometriä muuten ollut tästä. Ei ole laskettu, mutta kyllä alkaa varmaan siihen 5000 jo kyllä. Kyllä se varmaan alkaa. Mä vedin tuolla saatana studiolla. Joka perjantai lähetys jostain paikasta. Itse asiassa oli vielä torstai-lähetykset siihen aikaan. Mikä oli makein paikka, mihin päädyit? Sen joku mieleen. Ei mulla oikein mitään erityistä tule mieleen, mutta sanotaan, että jos sä Tenojoen rannalta saat tehdä lähetyksiä ja istuskella ja ikkunasta, studioikkunasta näkyy Tenojoki, niin onhan siinä oma fiilis. Kyllä. Täällä on vähän sekasta. Katsotaan, jos me päivitettäisiin vielä kuntoon, mutta... No et sä vielä tänä kesänä lähtemässä tälle jonnekin? Mä suunnittelen, että tän laittais kuntoon. Kuntoon Tää on tällainen typistetty ja täällä on... Talven aikaan on mennyt koneet rikki. Toi on rikki, toi alempi kone. Kaikki nää on paskana. Tämähän on halvinta paskaa, mitä maan päällä kantaa. Anteeksi, Pehrinkerin maahantuoja, että mä sanon näin, mutta tää on myöskin halvimmasta päästä. Eikä tää nyt kuitenkaan niin huono ole, etteikö tällä pystyisi mitään tekemään. No jos se pelittää, niin mikäs siinä? Meidän pitää varmaan lähteä Kouvolaan jatkaan meidän lähetyksiin. Teidän täytyy mennä Kouvolaan, kertokaa terveisiä. Me kerromme. Kiitos paljon, kun saatiin käydä vierailulla. Ei mitään, tervetuloa uudestaan, jos jäi jotain kysymättä. Niin... Mitä mä sanoin tossa, kun tultiin, että kyllä Pasilta varmaan juttua riittää. No riittää, tästä voi tehdä 28 minuutin lähetystä. Aika lailla. Mä oon putkeen. Pasi on radiomies, ei tarvitse katsoa taukoja eikä tuu mainoksia, kun pitää omaa radiota, niin se on just hyvä. Kyllä siinä juttu riitti niin kohta. Joo, Pasi ei kyllä pettänyt, siis ihan mahtava tyyppi.
pontikkakeskus kusetti. Kilju oli oikeasti hyvä. Ja siis niinku ihan aikuisten oikeasti. Sä nyt kannustat kaikkea tekemään itse kiljua. Tehkää kiljua! Hyvä. Älkää. No niin, sit lähtään Kouvolaan. Kouvolaan! Jihuu! Kuuluisi siitä, että ei noin mitään kestä. Ne on teknisesti ihan mukavia vehkeitä, ne on hyvin suunniteltuja, mutta huonoja komponentteja käytetty. Okei. Okay. Sitten viherahu hitsi aina yöllä sinne jonnekin roskikselle ja hakee sen sieltä ja yrittää saada sen kuntoon. Niin, mutta toihan tosi niin kuin sä oot siis vihreän liikkeen kärjessä, no, kun sä et heitä mitään pois, vaan sä pystyt korjaamaan itse. No kyllä mä aika paljon heitän menemään. Okei, okay, niin siis niin siis ihan rikkinä niin on turhaa, mutta pyritään siihen, että mahdollisimman vähän lähtisi menemään mitään mihinkään. Joo. Olisiko se kahvi jo valmista? Se näyttäisi, että se olisi. Mitäs me löydettäisiin puhtaita kuppeja? Viherahulta muuten vastoin yleistä luulemusta, niin löytyy kyllä myöskin puhtaita kuppeja. Samanlaisia kuppeja ei muuten. Vastoin yleistä luulemusta. Katsokaa nyt. On. On ne puhtaita. Kyllä, siis aivan hyviä. Siis mitä niin vastoin yleistä luulua? No kun mun hella on tollanen. Nythän se on hyvässä kunnossa, mutta siis... Mut siis yleensä täällä ei kuulemma ole puhtaita kuppeja. Mitä YouTube-kommentteja saa lukea? Sulla on YouTubessa jotain 4800 yli video. Kuinka paljon sulla menee niinku päivittäin aikaa tähän? Ei muu mene kauheasti. Jos kuvaaminen on niinku... No se sanotaan, että jos mä teen jonkun NS kunnon videon, missä niinku halutaan... No hyvä esimerkki on viime keväältä, niin se Rovaniemen reissu. Niin se oli full HD:nä veivattu ja mitä se oli 3 tuntia jotain saatana. Joo. Kesto. Niin se muuten kestää tälläkin masinalla ihan helvetin pitkään tehdä. Mulla meni siinä tää saatanan masina jynsäs sitä, niin kyllä se vuorokauden sitä nakelti. Kyllä mä siinä kerkesin kännit vetäsemään ja selviimääkin ja otin melkein rapulankin siinä samassa. Sitten oli video valmis. Sitten on valmis. Nyt kun mä oon täällä teidän kahden tubettajan kanssa, niin teidän videoita yhdistää niinku 2 asiaa. Nyt mua kiinnostaa. No ei ehkä kaikkia videoita, tai ainakin joitain videoita. Mut siis alkoholijuominen, sit puhuminen ja sit kiroilu. Miksi nämä jutut vetoaa tubessa? Te molemmat olette nyt jo tässä kiroilleet ihan hirveesti. Neikä ole. Miten sen nyt ottaa? Toi on hyvä kysymys. Siis mun paha tapa on kiroilla. Ja en mä enää kyllä tässä kohtaa koulutu. No niin totta, se kilju, se on niinku uusi juttu. Mut nyt kun se on kylmää. Anna mä haistaa eka. No siinä on pikkainen hiivainen tuoksu. Hyvin pieni. Onks se? Joo, no ei aika semmonen simainen. Niin. Simaa tuli mieleen. No ei oo kyllä, no joo. Ehkä vähän jopa kotikalja. Mun tuli kotikalja mieleen tästä. No niin, vedäs. Maistas. Kuinka monta prosenttista on suunnilleen? En mä tiedä, mutta sen mä tiedän, että 2 litraa kun mä juon, niin mä nukun. Hyi apua. 2 litraa? Tuli huono olo. Ja nyt ihan rehellinen mielipide, saatana. Aleksi ostaa tätä sulta. Siis... Mä kelasin, että ois semmonen niinku hyi helvetti, hyi kauhea, ei tätä voi niinku ihminen... Siis mä voisin ostaa tätä. Niinku oikeesti voisin ostaa. Okei, lähetään heti hieroon hintoista sopimuksesta. Oh, wow. Siis on toi kotitekoiseksi jutuksi, mä sanoisin, että toi on hyvä. Se niinku ei... Ei se ei Alkon tuotteita mitään, missä... Niin kuin... En mä koskaan väittänyt, että toi mitään Alkon tuotteita niin korvaisi. Ei todellakaan. Siis jos verrataan jonnekin viinaa ja tuoremehua, niin paskaahan toi on. Mut sanotaan, että kiljuks toi on mun mielestä tosi hyvä. Joo, en niinku... En olisi, varsinkin just joku pontikka tehtävä, ei sitä juo kukaan, se on niin kamala kova olo, voi. Mulla on vähän ennakkoluuloa, mutta... Pasi Viherho on lopannut tuolla Pasiradion lähetyksissä. Se on Saunalahden viina pullossa, mutta tässä on ponu. Sä voit haistaa tätä. Onko se kauhean hajusta? Varmaan aika lailla samaa ehkä kuin missä te ootte käynyt. Haistatko sä? No maista. Joo, viinan hajusta. Mm. Mä oon tullut sellaiseen lopputulokseen, että kun tää on tää taloudellinen tilanne meikäläisellä tällainen, mikä se on, niin mä oon päättänyt, että mä yritän pysyä nyt vuoden erossa tosta viinakaupasta. Mä en kanna sinne senttiäkään.
Niin esimerkiksi tosta mä pystyn ajamaan lähetykseen kuvaa. Ihan silloin, kun tää kuvapuoli on tässä. Tämähän on vanha kuvamikseri jostain 90-luvulta. Tää näin. Ja. Niin tota, mä pystyn ajamaan esimerkiksi tuolta sisältöä. Jos siinä nyt joku istuu esimerkiksi vaikka lähetyksen aikana ja se haluaa laittaa sieltä jonkun videon pyörimään, niin siinä on headarit ja me pystytään lähetyksen ulkopuolellekin keskustelemaan. Että on tää lähtenyt vähän lapasesti. Käydään nyt vielä katsomassa Liikkuva Studio tuolla ulkona. Joo. Mä kiersin sillä 2012 vuonna, niin mä kiersin 5000 kilometriä. Mä otan paljon sitä kameroiden kohtaamisajot. Te olette lähtenyt kiertämään hei Suomeen. Joo, jotain sellaista. Lähdettiin Lapista liikenteeseen. Missä? Ja olitte sitten ihan jossain ylhäällä? Kittilässä. Kittilä. Mä kävin Inarissa niin asti. Inari se oli korkein. Pohjoisin. No, oliks poroja? Oli. Ja mä pääsin ihan niinku parin metrin päähän tämmösen kaupunkilaislapsen. Mä olin ihan, what? Se oli niinku jotenkin niin siistiä. Mä oon kyllä vähän kade oikeesti, että saatte kiertää täällä tälleen ja sitten tuoda tunnelmia ihmisille. Mutta ihan tosi mukava, kun kutsuit meidät kahville. Mennään kahville. Joo, me tuotiin kahvit ja me tuotiin herra kaikki. Jumala, Yleikö sponssas kahville? Kyllä, kyllä. Sinunkin rahoillasi. Tää on hienoa, tää on hienoa. Mennään katsoa. Komea aurinkoinen päivä ja katsokaa loput sitten jostain julkisen palvelun TV2:lta. TV2:lta tsiikatkaa loppu, mitä tapahtuu. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moro. Tää on sitten vähän tällaista, joka näitä. Onko nämä kaikki niinku sun tekniikkaa siis? Nää, joo. Pitäis joskus siivota. On tää mennyt parempaan suuntaan. Esimerkiksi siinä on mikseripöytää. Vanhaa mikseriä. Se on kyllä ihan käyttökelpoista kamaa vielä. Niin tota, mä niitä laitan kuntoon ja harrastan ja näin. Tervetuloa. Kiitos. Kuuluu vaan äänet, että siis, sä siis omistat tämän koko niinku kerroksen. Ei, mä oon vuokralla tässä. Joo, tai oot vuokralla tässä koko kerroksessa. Niin. Kaikki. Sulla on niinku kattohuoneisto. No, penthouse. Kyllä. Joo, no joo, tää on itse asiassa tää on tota mun harrastetila. Okei. Okay. Et mun asuntohan on tossa keskikerroksessa, mikä mä nyt rontin sitten kävin viemässä, että. Okei, niin just. Eli sulla on, niinku, siis sulla on kaksi kerrosta täällä. No itse asiassa tuolla alhaalla on yksi huone vielä vuokralla mulla. Että siellä on kolmostudio. Okei. Niin kuin mä sanoin, tää on jonkun mielestä saattanut vähän lähteä lapasesta. Ja tota. Tuntuuko susta itsestä, että tää ei ole lähtenyt lapasesta? No, joskus tulee kyllä mieleen, että ehkä vähemmälläkin pärjäis, mutta. Tuosta kateellinen, että sulla on niinku sä osaat korjata kaikki tollaset. No, jotain saa kuntoon. Ja jaksat märkätä, koska itsehän on silleen, että no niin, tai niinku mä veikkaan, että suurin osa suomalaisista on nykyään sellaisia, että joku meni rikki, vienpä huoltoon. Ja joo, joku ammatti-ihminen tekee. Joo, ja sitten viherraho korjaa ne roskiksesta pois, että mä oon tässä harrastanut pitkän aikaa. Joka ikinen telkkari, mikä täällä on, niin ne on roskiksesta haettu. Esimerkiksi toi Samsung ihan on sellainen laite, että tota. No ihan on kurutusta viitti lähteä sitäkään juttua, niin enää hirveemmin muuttelee. Mä oon mä, ja mä en voi sille mitään, että mä kiroilen. Onks mä kiroillut kauheesti mitään? No siis mun korvaa se vaan kuuluu. En mä tiedä, siis niin ei varmaan. Niin, en just nimenomaan. Että se kuuluu mun korvaan, ja mä oon silleen, mutta täällä. Apua. Mutta tota, niin ei ilmeisesti teille, niin kun se ei tunnu missään. Niin sit. Ei tunnu niin missään. Niin sitten taas toisaalta jotkut muuten kommenteissa sanoo, että voitko vähentää kiroilua. Se on minun kaltaiseni, minun kaltaiseni ihminen. Minä taas henkilökohtaisesti mietin tätä asiaa niin, että minkä takia joku katsoo minun videotuotantoa, niin jos se mun puhetyyli on tosi korviin korskahtava tai tuntuu pahalta. Kummat video yhteensä osaksi arvioida, niin kun sä oot julkaissut internetin ihmeellisen maailman? Niin sitä mä en tiedä, mutta mulla on täällä palvelimellani näitä riittää täällä. No nyt siellä menee 25 000 failia, 30 000. En tiedä, vaikea mennä sanoa kuinka monta. Jos mä laittaisin kontrolaalle ja kaikki valuu YouTubeen, niin olisikohan se edes ensi vuonna siellä perillä. Noit meinaa tossa on. Tosin siinä on valokuvia kans paljon, että mä oon myöskin kuvia ottanut aika paljon. Ja nyt se on jäänyt kyllä vähän vähemmän, että se on siirtynyt tuohon videopuolelle, mutta tota, aika reippaasti on valokuviakin siellä. Siellä on 2006 vuodelta kaikki tuotanto. Mihin on kaikki mahtuu? Tuonne alakerran palvelin, mä voin sen teille näyttää. Me käytiin itse asiassa pontikka valmistamassa tuossa joku, mikä pari viikkoa sitten.
Ja mä kysyin sieltä, että onks Kilju enää juttu? Ja siellä sanoi, että ei saatana, ei sitä juo kukka. Oikeesti hei tota... Toimii. Kumpi teistä ajaa? Minä ajan. Sä voit ihan korkillisen maistaa. En mä uskalla. Mä väitän, että sä tulet yllätty. Maista. Musta tulee sokea. Hei. Ensinnäkin nyt täytyy kyllä saatana sanoa semmonen homma, että käymisteitse valmistettu juoma, niin siitä ei näkö voi lähteä. Tislaamalla, väärin tislaamalla valmistettu juoma, mitä muuten pontikka edustaa. Niin jos et sä niitä ensimmäisiä käymisteitä sieltä heitä menemään, niin siinä on riski, että sulla... Niin me oltiin pontikkatehtaalla, he tekivät oikein turvallisesti sen, että se on niinku ihan loppuun asti tehty kunnolla. Joo, siis ihan mulla olisi myös pontikkaa tossa, ihan itse tiputettua pontikkaa, haluatko maistaa? Aika paha. Mm. No jos sen korkillisen nyt ehkä. Kiljua. Mutta ota kiljua, kun pontikkaa on jo Kasvihuoneesta Kouvolaan ollaan matkalla. Ja mennään katsomaan itsenäin YouTubettajana pidän todella suuressa arvossa. YouTuben vanhan koulun The Man, Pasi Viheraho. Pasi kutsui meidät itse kahville, siis kun meillähän on saanut ehdottaa niitä tyyppejä, kenet tavata. Pasi ehdotti itse itseään, mikä on mun mielestä niinku, se on kova. Siis se vaan niinku kertoo tasan tarkkaan, se on niinku äijä. Ja siis joo, ja silloin kun Pasi Viheraho kutsuu kahville, niin silloin mennään. Joo, ei. Ei todellakaan vaan se, että miten me suunnitellaan meidän reitti niin, että se varmasti vie Nastolaan. Ja suunnittelimme. Mua vähän jännittää, koska se on niinku oikeesti tosi iso. Jääpä niin kun puhutaan Suomi-tubesta, niin niitä, jotka ovat valaneet sen betonin sinne, mihin niin ollaan sitten rakennettu. Mihin nuorempi sukupolvi yrittää nousta. Mua itse jännittää ehkä vähän siksi, että mä en oikein tiedä, mistä mä keskustelen Pasin kanssa, koska niin kun, jos ajatellaan hänet tubeaan, niin sillä on myös oma radiokanava. Okei, radiosta me voidaan ehkä keskustella, kun mäkin olen tehnyt radiota. Noniin. Mutta kun hän niin siis tubessa, niin hän juo viinaa ja... puhuu tekniikasta. Ja niin kuin tosi innostunut tekniikasta. Nämä on kyllä aiheet, jotka ei kiinnosta mua lähtökohtaisesti. Tai, niin kuin, tai en alkoholia en niin paljon kuitenkaan käytä, että ainakaan sitä viinaa juo kuin Pasi ehkä. Mä kaivan itselle pientä kuoppaa tässä. Ja tulee sieltä takaisin sanomalla, että siis tekniikka ei kiinnosta mua niin kauan kuin se toimii. Kyllä mulla on semmonen käsitys Pasista, että sieltä päältä riittää juttu, vaikkei meillä olisikaan mitään. Että me oltais hiljaa, että joutais vaan kamera. Me voidaan olla, että siis mennä sisään. Moi! Ja 28 minuuttia! Pasi hoitaa kyllä ihan itse tämän niinku homman potin kotiin tästä. Mulla on niinku luottoa tähän nyt. Ai, yli huomenna kannattaa sinne rannoille. Siis Pasi, kato nyt! Pasi niin radioasemassa, onhan nyt kova! Sadealueita tosin tässä. Nyt ollaan lähellä Pasin kotia, koska hänen oma radiokanavansa kuuluu. Säteiden haitata. Siis klassinen sääspiikki. Paistaa kuulemma aina aurinko. No, Suomessa kun ollaan, niin saattaa tippua vähän rakeitakin tuosta, mutta... Okei, tässä moi! Morjes! Täällähän on tutun näköistä porukkaa. Samoin voi sanoa. Terve, Eve. Morjes, Aleksi. Mitäs sulla on tollanen hieno laite? Tää on ihan komia. Tää on niinku tonne